Joo, me tultiin ton Rassenkaan tänne Mikkolan koulun pihalle vähän keinua. Mitä mietteitä? Hei Irkkä, mennään tonne portaitten alle. No, voidaan me mennä. Tästä ei voi tulla mitään hyvää. On varovainen, että sitten pääst poiskin sieltä. Noniin. Oisit varovainen. Joo! Niin. Mä en ole todellakaan varma, että pääseekö pois. Mitä? Mitä sä rakeat siellä, hei? Tossakin tänne! Mitä sä alat meuhkaa? Tossakin! Mitä sä oikein meuhkaat, hei? Mitä? Mitä sä meuhkaat? Noniin. Mitä sä oikein raket, hei? Tuu Ei, kun mä en pääse täältä pois! Noniin, oliko vertti mennä sinne? Oliko? Mitä sä nyt oikein alat meuhkaa, hei? Kun mä en pääse täältä pois! Ymmärrät sä? Ei tarvi alkaa rakemaan. No mitä mä teen? Kuolet sinne. Mitä sä nyt... Oliko järkevää mennä? Oliko? Sano, oliko? Mitä sinä meuhkaat, hei? Mitä? Mene pois! Mitä sinä oikein meuhkaat sinä, hei? Hei! Mitä sä siitä oikein, hei? Leikit, hei! Nyt tuu pois sieltä! Mä leikin Jeesusta! Noniin! Mitä otat mut täältä pois? Onko nyt hyvä mieli? En mä sua täältä pojaa. No en mä sua pääse! Mä jään sitten! Mitä sä oikein meuhkaat? Nyt tää kirves lentää! Se melkein osui mun kameraa! Sä oot mahoton, poikani. Kisassa oli mahoton kuin suot.